Puhoksen valot lähti 3 vuotta sitten semmoista hetkestä tai 3 eri hetkestä, kun 3 eri ihmistä eri aikaan toisistaan tietämättään puhui, että olisi hienoa, että nämä alueet valaistaisiin. Se oli minulle semmoinen kimmoke, että meidän täytyy järjestää Puhoksen valot. Ekana vuonna se järjestettiin kuukaudessa ideasta toteutukseen ja sitten toisena vuonna tietysti oli selvää, että tämä perinne jatkuu ja nyt on sitten 3. vuosi takana. Taustalla on Puhoksen kehittämisyhdistys, jonka yhdistyksen tavoitteena on tehdä Puhoksesta entistä parempi paikka elää. Ja tämä Puhoksen valot on tietysti yksi tämmöinen syksyn ja tämän pimeän ajan piristysruiske sekä meille kyläläisille, mutta koko Pohjois-Karjalan tai Itä-Suomen alueelle. Salamaa, milläs värillä tehdään? Tapahtuman järjestää Puhoksen kehittämisyhdistys, mutta toki meillä on niin kuin laajempi tämä meidän porukka. Tähän liittyy paikallisia seuroja, Puhoksen Vesa, perinnekoneyhdistys Puhoksen Martat ja tietysti Kiteen kaupunki on meille semmoinen vahva sekä taloudellinen tuki, mutta myöskin sitten mahdollistaa nämä alueet meidän käyttöön. Ja sitten itse tähän rakentamiseen tietysti liittyy kaikki valojen rakentamiset. Puhoksen päiväkoti ja koulu tekee meille omat valotaideteokset. Ja sitten jotenkin me halutaan, että tästä voi hyötyä myös muut yhdistykset, joten sitten meillä on tämmöinen myyntipaikkahaku, että täällä on sitten paikallista urheiluseuraa ja Martta-yhdistystä tekemässä samalla itse tulon ansaintaa ja sitten tuovat samalla palvelua tähän tapahtumaan. Kokonaisuudessaan täällä on varmaan semmoinen 20 myyjää ja kokonaisorganisaatioiden määrä on varmaan, mikä tähän linkittyy, niin varmaan lähemmäs 40. Sitä ehkä tietysti miettii aina sitä tapahtumaa rakentaessa, kun siihen liittyy aika paljon sitä tekemistä. Hyvällä porukalla sitä tehdään ja muuta, niin sitä aina miettii, että onko tämä sen väärti. Mutta nyt voin todeta, että todellakin tämä on sen väärti. Nämä hymyilemät ihmiset täällä, sen pienen porukan, joka tämä niin kuin lopulta nostaa pystyyn, vaikka porukka niin kuin linkittyy tähän paljon, niin se meidän rakentajaporukka on sen verran innovatiivinen ja sanotaan vähän niin kuin hullu ja höpsö, että tämä on semmoinen sopiva aikuisten ja toki myös lasten leikkikenttä tällä hetkellä, että täällä saa niin kuin toteuttaa itseänsä ja testata erilaisia vaikka valotaideteoksia ja muuta. Ja, niin kuin, tämä tuo sekä tekijöilleen että kävijöille tosi paljon iloa. Ollaan kyllä mietitty, että pitäisikö olla 2 päivänä, mutta silti aina ollaan päädytty siihen, että kyllä me halutaan sen kaikki samana päivänä tulemaan tänne, kokemaan tämä vanhan Puhoksen tunnelma, Puhoksen valojen tunnelma ja ripaus sitä vanhaa Puhosta, mitä tämä on entisaikoina ollut, kun täällä on ihmiset kokoontuneet juhlimaan ja viettämään aikaa ja rupattelemaan.